kaulus, häpinäs. Tai eihän tää kaulus, tai onhan tää kaulus, mutta ei oo kauluspaita. Tuli nimittäin kauluspaita mieleen tästä. On kello on nyt tosiaan tasan 5 suunnilleen. Ja nyt on, olisiko 8. kuuta? Vai 7. Mä oon ihan varma itse asiassa. Luultavasti 7. kuuta. Miksi mulla on pitkäjäinen paita? Siis miksi mulla on tää pitkäjäinen lampaanpilla paita? Se johtuu siitä, että täällä on vaan 7 astetta lämpöstä. Siis nyt kun viime ajat on ollut tosi lämmintä täällä paikassa, missä mä tällä hetkellä oon. En nyt paljasta, millä mantereella on, tai missä kaupungissa, tai missä kylässä. Mutta tää on viileä. Tuntuu tosi coolilta, kun on näin fiileä. Sanoin tupla vielä. Fiileä. Tai FL. Tuntuu tosi coolilta, kun on näin fiileä. Jos joku miettii, onko tuolla järvi, niin on siellä. Siellä on järvi. Siellä on kosteikkoja ja järveä. Tässä on tosi paljon lintuja, koska jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin mä oon lintutornissa tällä hetkellä. Siksi mä oon maan yläpuolella. Tuolla on niinku maatavaa. Tosiaan, yksi kaveri on kuvassamme tälleen videoita. Siis noita tubetusvideoita. Mä oon lukenut vaan netistä jostain, että kannattaa pistää kameran ylävistoon ja sitten tätä puhuu. No ei voisikö. Mä lähden niinku tavallaan nyt metsään. Tää on tässä matkan varrella. Mä käyn tässä joskus välillä ennen metsään. Ja nyt oli hyvä tavallaan, että mä tulin tähän, koska tuossa oli yksi tölkki. Mä keräsin sen reppu. Siis ihan kuhan muuten vaan keräsin. Ja sitten itse asiassa mä löysin tuolta aiemminkin jo tölkin tuota kaveli asfalttitietä pitkin, niin tavallaan hyvät rahat tullut jo tälläkin ja tänäkin aamuna. Mutta mä lähden nyt jatkaa tästä. Mä rappu siellä alas. Tuli sellainen mieleen, että 00-luvulla, eli 2000-luvun alkupuolella, tai 00-luvun loppupuolella, niin mä kreppasin aina hiuksia. Siis vanha ajan kreppiraudalla. Sitten kaikki osa luuli, että mulla on oikeasti semmoiset kiharat kuin, niin kuin 80-luvun naisilla. Vaikka ne oli oikeasti kreppiraudalla tehty. Mä kuumasin hiuksia, sitten mä totta kai siihen aikaan, kun mä olin eli niin kuin tavallinen ylikuluttaja elää, eli elin sinä ohjelmoinnista ylikuluttajuuden ohjelmoinnissa, josta mä oon kertonut aiemmilla videoilla, mitä se on. Niin silloin mä totta kai suihkuttelin mun päähäni kaikkia semmosia aineita, niin kuin hiusjuttuja ja ihan kaikkia semmosia asioita, että mistä mä en tiennyt mitä ne on. Ja nehän sitten imeytyy kehoon ja muuta, ja ne vaikuttaa sun terveyteen ja luo sulle erilaisia häiriöitä. Siis siinä vaiheessa, kun sä oot tarpeeksi kauan suikutellut niitä. Tietenkin tää nyt, tai pysy tää puhelin nyt paikalla tästä telineestä. Tää jotenkin pomppi. Tuolla on tosiaan yksi tiivistetty vähän rikki. Mutta ei se kyllä vaikuta tähän, että miksi tää pomppii. Joten erikoista toikin. Ja aiemmissa videoissa mä oon yleensä siis tullut tähän aina aamulla kuvaamaan siten, että mun naama näyttäisi tavallaan ränsistyneemmältä ja toi luonto kauniimmalta. Ja totta kai mä olin silloin pitkällä paastolla, mutta ja näytin varmaan niinku enemmän semmoiselta, että en ole kovin ravittu. Mutta samalta tää naama näyttää nyt siis yhtä ränsistyneeltä ja rupsahtaneeltä.
Siis kun mä kirjoitin Facebookissa tästä päivityksen yksi päivä, siis olisiko ollut eilen tai toisi, varmaan eilen, mä puhuin tästä asiasta, että se ei niinku haittaa ollenkaan. Ja että mä rupsahin jo yläasteella. Kaikki, ketkä niinku on tuntenut mut lapsesta asti tai niinku ollut vaikka mun luokalla, niin ne tietää, että mä olin niinku rupsahtanut jo silloin. Eli se ei tavallaan niinku on mulle se ongelma, koska monethan ylikuluttajuudesta käsin toimivat taiteilijat tai artistit, ne saattaa usein kertoa, että ne tuntee itse tosi kovia ulkonäköpaineita, mutta sitten niitä auttaa tavallaan se suosio, että kun ne saa suosiota yleisöltä, mutta sitten ne, ketkä onkin epäsuosittuja ja niillä on ulkonäköpaineita, niin ne, jotka ei saa somessa tykkäyksiä ollenkaan, tai niiden videot ei saa niin katselukertoa, tai niiden musiikkia ei tykätä, niin mistä ne silloin saa tavallaan sen hoidon siihen niiden haavaan? Koska sehän on haava tavallaan, että kokee itsensä ränsistyneeksi tai ruprahtaneeksi. Sitten jos joku suosittu artisti, vaikka no esimerkiksi Anssi Kela on julkisesti kertonut, että se kokee ulkonäköpaineita, mutta sitten se auttaa, kun se menee keikalle ja hänestä tykätään. Mä jatkan kohta, koska nyt toi video on jo yli 2 minuuttia, niin mä pidän vielä tauon. Niin tavallaan se, että Anssi Kela sanoi Facebook-päivityksessä, että kaikkia ulkonäköpaineita ja muita. Ja että se saa tavallaan voimaa, että se tuntee tosi kovia paineita ja on usein rikkiä. Niin kuin ulkonäöstä ja muuta. Koko itse rupsahtaneeksi. Joskus se sanoo, että se näyttää omasta mielestä hamsterilta. Tai vastaavaa. Niin sitten se sanoo, että se suosio tavallaan parantaa sen joka taas musta tuntuu siltä, että toihan tavallaan kuulostaa ihan ylikuluttajuudelta. Että tavallaan ylikuluttajuuden ohjelmoinnissa ihminen opetetaan siihen, että kun sä oot kunnollinen ja sut hyväksytään, niin sun haava paranee. Eli sä tavallaan sut opetetaan hakemaan väkisin hyväksyntää. Niin mä epäilen, että jossain muussa ajassa, jos joku julkis... taas lähtee ihan... jossain muussa ajassa joku julkis kertoisi jotain tuommoista, niin se tavallaan se julkis todettaisi, että sillä on joku mielenterveyshäiriö. Mutta tässä ajassa se on tavallaan niin kuin hyveä, että sä kerrot, että sä koet itsesi tosi rupsahtaneeksi tai ränsistyneeksi. Ja sitten, että yleisö ja suosio helpottaa sua. Koska noin kaikki rupeaa tavoittelemaan suosiota. Kaikki rupeaa kohdistamaan taiteensa jollekin tietylle ylikuluttajalaumalle, jotta se jotenkin koskettaisi ne sydäntä. Ja sitten tavallaan ne sai sitä suosioa. Mä tiedän, että suurin osa, jos vaikka nyt joku katsoja elää ylikuluttajan ohjelmoinnissa, koska suurin osahan elää täällä Suomessakin, eikä tunnista sitä itse, niin hän ei luultavasti ymmärtänyt, mitä mä tarkoitan, mutta sitä voi pohtia. Eikä näin välttämättä, ei tämä ole mikään totuus. Mä vaan kerron, miten mä itse koen nykyään. Ja kumminkin, jos mä mietin itseäni vaikka 15 vuotta takaperin, niin mä voisin miettinyt ihan samalla. Ne sanat olisi voinut olla aivan mun suusta, mitä Anssikin sanoi. Eli mä ajattelin, kunnes mun ajattelutapa muuttui siihen. Niin, että tavallaan tämä on ihan mielenkiintoista kaikkien pohtia, koska jos sä oot yli 40, niin sä oot alkanut ruprahtaa jollain tavalla. Vaikka sä olisit kuinka kova biohakkeri. Ja miksi mä sanon tän? Koska mä oon huomannut, että esimerkiksi somessa monet semmoset niinku ravintosomeja vaikuttajat tai jotkut vastaavat, niin ne jotenkin näkee itsensä jotenkin uskomattoman säilyneenä. Ja niinku ihmettelee, että miten, että jotenkin mä vaan nyt on tämän ikäinen ja musta ei näin vanheneminen ollenkaan. Ja silti, jos mä katson niitä, niin ne näyttää ihan normaalisti vanhentuneelta. Eli tavallaan ihmiselle tulee semmoinen tietty usko, että hän jotenkin pysyy nuorena, jos hän syö vaikka jotain tiettyä ruoka-ainetta. Tai jos hän elää oikein optimoidulla tavalla, kuten biohakkerit elää. Niin tavallaan ne kokee jotenkin, että niiden naama ei vanhene yhtään. Vaikka osalla se alkaa näyttää jos katsoo vaikka oikein semmoisia älyttömiä miljonääribiohakkereita, niin niillähän se naamakin alkaa näyttää siltä, että sitä on jollain tavalla niin kuin käsitelty niin kuin plastiikkakirurgisesti tai jotain muuta, että se ei näytä enää normaali ihmisen eloisalta
rupsahtaa näiltä kasvolta, vai se näyttää ihan siltä, että se olisi muokattu jotenkin keinotekoisesti. Ja toi tulee mulle itselleni mieleen, ei toi ole mikään totuus. Mä jatkan kohta. Ruokavaliota on vähän niin kuin ohjelmointia. Ne toimii niin kuin ylikuluttajauskontokin, että ihminen tavallaan löytää jonkun uuden ruokavalion. Nyt mä käyn taas takaperin. Niin se alkaa kuvittelemaan tavallaan, että se ruokavalio on vastaus kaikkeen. Ja se menee tämmöiseen uskonnolliseen, mä itsekin olen kokenut tämän, mä olen itsekin mennyt tämmöiseen, että uskonnolliseen tilaan. Ja mä alan niin kuin noudattaa jonkun tietyn lauman sääntöjä tosi tarkkaan. Sitten siihen kuuluu jotain tiettyjä elementtejä, että sun pitää nauraa sille ja sille asialle. Esimerkiksi jos miettii ketoruokavaliotyyppejä, niin monet niistä on salaliittotyyppi ylikuluttajia. Sitten ne tavallaan tietää sen, että jos niiden guru, niin kuin vaikka ketotyypillä, jolla on Antti Heikkilä, niin se on sanonut, että vaikka ilmastonmuutos on huuhaata, niin tavallaan niiden lampaita siinä lammussa pitää nauraa sille asialle, vaikka ne ei tietäisi koko asiasta mitään. Mutta kysyy, että no selitä sitten mulle tosi tarkkaan, että miksi tää on vaikka, miksi ilmasto on lämpöinen. Niin ne ei sitten osaakaan selittää, sitten ne vaan nauraa sille. Niin kuin somessa painaa aina sitä nauraus, ha-ha-ha-nappula, kun joku ilmastouutinen tulee tai joku vastaava. Ja todellisuudessahan kumminkin osa niistä ketotyypeistä on, niin kuin välittää luonnosta. Ne ei tajua sitä, että kaikki ne ilmastonmuutoksen eteen tehtävät muutokset auttaa myös sitä luonnon monimuotoisuutta ja sitä, että sitä ruokaa tulee. Mut kun niitä joku guru on se sitten Antti Heikkilä, vaikka Suomessa tai joku muu, niin on sanonut, että ilmastonmuutos on huijausta, vaikka loppujen lopuksi ei mitään väliä, onko se huijausta vai ei. Mutta se on just ylikuluttajaohjelmointi. Ei niin kuin pysty astumaan ulos, vaan ylikuluttaja toimii aina niin kuin valmiittain ajatusten mukaan. Ja joku on joskus sanonut, en tiedä, mutta jossain kirjassa tai joku suuri ajattelija sanoi, että vain 5% maailman, ja tämä on tietenkin huuhaa, en mä tiedä, onko tämä todistettu tieteellisesti, mutta vain 5% maapallon ihmisistä pystyy oikeasti muodostamaan itse ajatuksia. Koska ne on ohjelmoitu siihen koulussa ja muuten, että joku kukaan kertoo niille ajatuksia. Että vain 5% pystyy itse. Ja sitten se on hauska, että nämä ihmiset, jotka menee näihin, siis nämä ylikuluttajaohjelmallisessa elämät, ylikuluttajat menee näihin laumoihin, oli ne sitten ruokavaliolaumoja, tai jotain niinku... Jos jatkan kohta. Niin, kun ne ylikuluttajat sitten menee näihin laumoihin. Ne voi olla erilaisia poliittisia ylikuluttajalaumoja. Tai sitten ne voi olla ruokavalio. Siis ne vaan etsii jonkun ylikuluttajalauman. Sitten ja se voi olla salaliittotyyppi ylikuluttajalauma. Se voi olla mainstream-tyyppi, siis jotka on ihan tavallisia ylikuluttajia, jotka on niin kuin kauhean tunnollisia. Ja ne on just silleen, kun media opettaa tai joku auktoriteetti opettaa. Eli semmoisia just kun koulu opettaa meitä. Kauhean kunnollisia, suorittavia, jotka sitä on kiltisti orjan roolissa, tajuamatta, että elää koko ajan orjan roolissa. Tai itsestään vieraantunutta, koska eihän sitä tajua, koska se ohjelmointi on niin taitavasti tehty. Siksi meillä on kaikki niin pitkä koulutus ja kaikki niin kuin... Totta kai sitten, ei se koulusta johdu pelkästään, vaan sitä, että ympäristö ja koti ja kaikki, ja niin kuin lapsena synnytään, niin kaikki elää sitä ohjelmointia. Sä rupeat vaan tavallaan sopeutumaan sitten siihen. Niin sitten tavallaan normaali ylikuluttaja valitsee vaan sen lauman, ja hän ottaa sieltä valmiit mielipiteet, niin kuin ymmärtämättä niitä. Koska se on niin uskomattoman helppo, ja silleen just koulussakin tapahtuu, että sä opettelet ulkoa jonkun valmiin asian. Ja sitten hän luulee olevansa tavallaan ylikuluttaja silloin, jolloin tavallaan valaistunut tai tullut itsekseen, jos hän on löytänyt vaikka jonkun uuden ruokavalion tai muun liittynyt uuteen laumaan, koska se tuntuu niin freshiltä ja uudelta, koska hän on luopunut siitä, että hän ei enää se vanha ihminen tavallaan. Ja suuri osa on varmaan kokenut ton, ketkä on itsensä alkanut tutustua, että on tajunnut itsessäänkin, että kuinka hauskaa se on jälkeenpäin miettiä. Mutta silloin sitä ei tajunnut, vaan sitä, siinä on niinku uskonnossa tavallaan niissä jutuissa. Ja siksi tavallaan sitten ne ylikuluttajalaumat niin tappelee keskenään. Kuka voittaa, kuka on oikeassa. Niin kuin kaikki nämä koronajutut ja tämmöistä. Ne on ihan niinku merkityksen, ei ole mitään väliä. Niinku, mutta ne toimii, niinku, ylikuluttaja toimii aina sen ohjelman mukaan. Vaikka luulee jollain tavalla olla vaan herännyt hahmo. Ja enkä mä nyt mollaa ketään, se on ihan normaalia. Niin kuin
Enkä mä todellakaan oikeassa. Mä vaan haluan niin pistää, saada ihmisen ajattelemaan. Mutta joka on ihan mahdotonta. Jos joku olisi mulle sanonut jotain tämmöistä, vaikka 15 vuotta sitten, kun mä itse muuten olin siihen aikaan just henkisesti ja fyysisesti sairas eläkkeellä, sairastin oikeastaan pariakin parantumatta tai sairautta. Mulla koko ajan tutkittiin lisää, niin kuin, että mikä mulla on. Ja sitten oli paljon, että ei löytynyt. Sitten kuitenkin löytyi esimerkiksi Crohnin tauti. Ja sitten mulla oli myöhemmin parantumaton kilpirauhasen vajaatoiminta, joka silloin sitkin kumminkin parantui, kun tutustui, niin kuin, unohti niin kuin, tavallaan ne vanhat ruokavaliouskonnot. Ja antoi mahdollisuuden niin kuin, tutustua omaan kehoon. Unohti kaikki laumat ja vastaavat. Me lähdettiin ihan muuten vaan. Se on yllättävän vaikeaa tavallaan, jos sä oot herkkä ihminen, kuten oikeasti tosi moni ihminen, siis ihan ylikuluttaja, niin vaikka ei heti uskois, niin oikeasti yllättävän moni on aika herkkä. Sitten kun tutustuu itse, niin kuin oikeassa itseensä. Siis että silloin ihminen ei, kun ylikuluttaja purkaa sen ohjelmoon, niin hän ei välttämättä ensimmäisenä esimerkiksi halua rentoutua siten, että hän menee valvoo öisiä, menee päihtyneenä kovaan meluun ja valosaasteeseen, niin kuin rentoutumaan. Joka on aika hauska, jos sä sitä mietit tieteellisesti. Niin ihmisen pitäisi elää luonnon rytmeissä. Eli tällä hetkellä vähiten ihmistä itseään terveydellisesti tuhoava tapa ylikuluttajuuden mukaan. Siis jos haluaa bailata ylikuluttajuuden mukaan, niin kuin bilettää, niin se olisi paras tieteen tai mun oman kokemuksen mukaan olisi se, että ihminen menisi aamulla johonkin vaikka tanssimaan ja se ei menisi suljettuun tilaan mistä enää ulos, koska baarit on aina semmoisia, että saat suljetusta tilassa mistä enää ulos ja helvetin kova melu ja valosaaste. Sitten ylikuluttaja on siellä päihtyneenä ja luulee, että sillä on ihan älyttömän hauskaa, vaikka todellisuudessa niin kova melu ja ne kaikki niin tuhoaa sun niin ylikuluttajan aisteja ja tekee sitä sairaamaan ja sä tunnet vähemmän. Ja sitten porukka menee vaikka parilla jälkeen panolle. Niin mikä on huono aika panna? No se keskellä yötä, että sulla on aistit turtuneena, sä oot ollut just jossain melu- ja valosaasteessa. Totta kai tanssi on se ainut luonnollinen asia siellä, että jos vaikka monet tykkää tanssia baarissa, niin se on se onkin. Ja itse mä en muuten koskaan tanssinut baareissa, silloin kun mä kävin baareissa niin kuin nuorena. Mä oon käynyt viimeksi baarissa muistaakseni vuonna 2011. Ja mä olin silloin 30. Että tavallaan se kaikki on tehty ihan päivä, niin kuin, ja sit, miksi meillä on luotu tommonen systeemi, että ihmisen pitää, että ylikuluttaja pitää hauskaa tommosessa ympäristössä. No siksi, että sitä olisi helpompi hallita ja ylikuluttaja pysyisi orjan roolissa tajuamatta sitä itse. Ja tästä mä oon puhunut paljon. Ja suuri osa eri laumoista, niin kuin ylikuluttaja, siis jopa terveystyypit, niin nehän niin kuin erityisen kovia bileettä, niin kuin, ja valvoo öisin, että niillä ei se rytmijuttu on niin tärkeetä, että ne vaan niinku kova melu ja valosaaste ja melu ja valoa on tosi pohja niinku eläimillekin ja ihmisille. Ja se on vähän sama juttu kuin uutena vuotena joku ilotulitus, niin ylikuluttaja menee katsoa raketteja. Se kokee, että onpa upeeta. Niin kaikki paukkuu ja luonto ei hyödy sitä mitenkään ja se saastuttaa. Niin mitä tekee ylikuluttaja? Se on silleen, että ei vitsi, kun tää on ihan unelmien täyttymys, upea ilotulitus. Niin miettipäkääpä oikeesti, että onko siinä ilotulituksessa jotain merkityksellistä? Onko se jotenkin, mikä se on kaunista, kun taivaalla paukkuu joku niin kuin, ja haisee semmoiselle tietylle? Mikä siinä on hienoa? On yö ja niin kuin melu lisääntyy. Mikä se juttu on siinä oikeesti? Koska kyllähän mutkin opetettiin siihen, niin kuin, ja mäkin olin aina, että joo, onpa hienoa. Mä toistelin sitä samaa. Samalla lailla kuin ylikuljettaja toistaa usein sitä vaikka, että niin kun ne puhuu jostain vaikeasta asiasta, ne puhuu aina, että no ei tää mitään rakettitiedettä on. Niin millä tavoin rakettitieteen mukaan on sitten jotenkin vaikeampaa kuin vaikka joku esimerkiksi ravintotiede. Koska ravintotieteilijät on ihan hukassa usein niin kuin edelleen. Koko ajan löydetään, tai millä tavalla rakettitiedeen mukaan on vaikeaa kuin vaikka luonnontiede. Koska eihän tiedetä loppujen lopuksi olla löydetty edes kaikkia niin kuin eläimiä tai vastaavia ötököitä tai mönjiä tai sieniä. Mikä tekee rakettitieteestä niin vaikeaa? Sitten porukka hokeva. Että mitä rakettitieteestä on? Koska ne luulee niin kuin, ja samaan aikaan ne niin kuin kuvittelee itse olemassa oikeassa jossain asiassa. Koska
ylikuluttaja luotiin aina olemaan oikeassa. Siis tähän tietää. Siksi meidän pitää niin opetella koulussa olemaan oikeassa vastaamaan, että me saadaan kymppejä. Sitten se jää ihmiselle se ylikuluttajan uskonto pois. Tai niin se ihmiselle jää se, ei ylikuluttajan uskonto jää pois, vaan se ylikuluttajan uskonto jää niin syvästi niin se ohjelmointi päälle. Ja sitten ihminen vaikka löytää jonkun vaihtoehtoisen totuuden, niin hän luulee olevansa oikeassa. Niin kuin esimerkiksi, tai no mähän en ole nyt tällä hetkellä löytänyt mitään vaihtoehtoista totuutta, mutta mä voisin kuvitella, että mä luulisin koko ajan, että mä olisin oikeassa. Niin, tai että mä voisin kuvitella koko ajan, että mä olisin oikeassa tosta ylikuluttajien ohjelmoinnista. Koska suuri osa ylikuluttajista totta kai sanoo, että ei mitään ohjelmointia todellakaan ole. Mutta se on ihan selvää, mä uskon, että ylikuluttajissakin on ainakin 50% sellaisia, jotka tajuaa sen, että mitä ohjelmoidaan tosi paljon niin kuin lapsena esimerkiksi. Että tajuaa, että jos me alkaa miettiä vaikka miten koulu toimii, niin moni tajuaa se, että meidät ohjelmoillaan tietynlaiseksi. Meistä tehdään tietynlaisia robottimaisia, erittäin samankaltaisia hahmoja. Että jos sä et pysy siinä, oot kunnollinen, niin sua rangaistaa. Tai jos sulla on vääränlainen lauluääni, niin sulle sanotaan siitä, että ei tää laulaa pitää vain tietyllä tavalla. Ja sä taas sit tosi hyvällä liikkeellä, paljon paremmin kuin minä. Siis kun ylikuluttajuudessa opetetaan, että laulaa, että on vain tietty tapa laulaa. Että joko sä oot hyvä tai paska laulaa, mutta sun pitää laulaa tietyllä tavalla. Ja se pitää mennä nuottiin ja tässä ajassa totta kai ne kaikki korjataan. Niin kuin esimerkiksi, jos vain elämässä joku laulaa yhden nuotin virheen, niin se pistetään vireeseen. Niin kuin että, kun taas 90-luvulla, jos sä menit musiikin tunnille, niin opettaja saattoi sanoa, että ei tällä sun äänellä, niin kuin, tää ei ole nyt kyllä normaali tää sun ääni. Ja sä laulat, tai sä laulat vääriä. Kun taas ite mä kuulin ensin kertaa vaikka ala-asteella, kun musiikin opettajat alkoi laulaa, niin se kuulosti multa semmoiselta hoilottamiselta. Ja itse asiassa tosi monet mun luokakaverit alkoi nauramaan. Siis kun opettajalla oli silleen, soitti pianoa samalla. Niin tosi monet niin kuin lapset alkoi siihen aikaan nauraa silleen, niin kuin että se ei tavallaan ole meidän juttu, miten toi joku tyyppi laulaa. Niin silti sitten silloinkin sanottiin, että se on tavallaan oikea tapa laulaa. Ja tämä kaikki on huvittava. Kaikki liittyy ylikuluttajien ohjelmointiin. Että on tietty tapa olla ja elää. Ja nyt sä oot kunnollinen, kun sä oot tämmönen. Ja ehkä liityt johonkin poliittiseen ylikuluttajalaumaan ja oot tämmönen vastuullinen, joka vaikuttaa sitten. Ja huvittavia on just äänestäminen. Että, niin kuin, että sä et voi teolla äänestää, vaan sun pitää viedä se lappu joka 4 vuoden välein ja äänestää sillä. Että vaikka sä voisit heti alkaa niin kuin elää ihan erilaista elämää. Siis silleen, että se perustu siihen, että sä elät siinä ohjelmoinnissa. Mutta se on uskomattoman pitkä tie. Siis että sä alat purkaa ylikuluttajien ohjelmointi. Ja tää taas kuulostaa jotain self-helpiltä. Mä en todellakaan halua olla mikään self-help-tyyppi, koska mä vaan kerron omaa kokemusta ja näin niinku mitenkään totuuksia. Ja mä haluan vaan mä koen jotenkin tällä hetkellä mun jotenkin on hyvä tuoda esiin sitä, että mitä ylikuluttaja uuden ohjelmassa eläminen on, koska laumat, jotka tappelee koko ajan keskenään, niin ne elää siinä ylikuluttajien ohjelmoinnissa, vaikka ne kuvittelee jollain tavalla olevansa heränneet. Siksi se on niin kuin vaan niin huvittavaa, että, niin kuin, että tavallaan toistaa sitä, mitä mä oon itsekin toistanut. Ja se on niin kuin, ja siksi mä usein puhunkin, että laumautuminen ei ole hyvä juttu, koska sä menet vaan syvemmälle johonkin niin kuin, siihen ylikuluttajuuteen lopulta, koska sä haluat niin paljon samaistua siihen ja tulla hyväksytyksi ja semmoisesta, että kaikki tykkää susta. Ja just, että toimit vähän niin kuin taiteessa, että sulla on tietty ylikuluttajalauma ja sä suuntaat sen taiteen niille ja sä sanot, keksit keksimällä sanoja sun kappaleesi, että nyt että joku sitten sanoisi, että ihana, tämä kosketti syvälle. Ja tuo me just odotetaan, koska mä taas itse koen, että taide on jotain, joka tulee automaattisesti. Jos mä niin kuin itse puhun vaikka siitä, että olet mä katkaisin se video. Ja sä taas tosi hyvällä liikkeellä. Niin mä usein puhun siitä. Tai ainakin nyt mä taisin kirjoittaa viimeisen kangarokärme videon kuvauksen siitä,
taas pitkästä aikaa, että miten mun kappaleet syntyy useimmiten. Niin kerroin siitä, että mä koen, että taide on semmoista, että se vaan syntyy itsestä, että sä et tekemällä tee sitä, että sä alat soittaa, sulla tulee vaikka melodia, sä alat soittaa sitä joko soittimella tai sulla ei tarvitse soitinta. Sä voit olla metsässä ja kävellä ja sulla tulee melodia päähän ja sit sä alat laulaa sitä melodia, niin sanat tulee itsestään. Että niin kuin mäkin, jos mulla syntyy kappale, niin vaikka jos tulee semmoinen tietty tunne, että sulla tulee vahvasti tunne, että nyt tulee jotain, niin sitten mä pistän vaan sanelemään päälle ja sitten mä laulan sen. Sitten mä kuuntelen, että mitä sanoja mä lauloin. Ja just vaikka Kangarokäärme on hyvä esimerkki siitä. Ja usein mä oon tosi iloinen, jos sanoja tulee tosi vähän. Koska se yleensä sanottava tulee muutamassa sanassa. Toisin kuin näissä mun V-logeissa, mä niin kuin puhun aivan turhia sanoja. Mutta luonto puhuu täällä tärkeimmät asiat täällä taustalla. Jos, kun taide syntyy itsestään, niin yleensä tulee aika vähän, ei aina. Mutta mä toivon, että tulisi vähän. Et se on mun tavallaan aina haave, että kumpa tulisi vain vähän sanoja, koska silloin mä ei tarvii ulkoa opetella mitään. Ja ulkoa opetteluhan tavallaan on ylikuluttajuuden ohjelmoinnin opettama asia. Että sä ulkoa opettelet asioita. Ihan turhia nippelitietoja, että sun pitää nyt opetella se ja se vuosia. Sun pitää osata tämä ja tämä lasku. Että sun pitää opetella ulkoa kertotaulua, että sä et voi, tai no laskeminen voi olla hyvä juttu, tai sä saat lukea, mutta ei sun tarvii tietää mitään ihan turhia asioita. Ei sun tarvitse opetella mitään, ei sun tarvitse tietää, että kuka tappoi kenet joskus siellä tai miksi oli sotaa siellä. Ei sun tarvitse semmoisia tietää lopuksi. Sä voit, aina jos sä kiinnostunut, niin sä voit mennä sinne, mutta ei sun tarvitse pakosti tietää. Mutta silti meillä opetetaan kaikkea tuommoista. Ja sitten meillä sanotaan, että näin me opimme tietämään, mistä me tulemme ja mitä kaikkea on tehty. Vaikka kuitenkin loppujen lopuksi sä opit itseen tutustumalla ja purkamalla se ylikuluttajien ohjelmoin, niin sä opit tavallaan tuntemaan itsesi. Niin, ja se taidejuttu vielä, että jos niinku, tai kun taide syntyy itsestään, niin se syntyy itsestään, kun taas ylikuluttajan ohjelmointi opettaa, että sun pitää etsiä, sulla pitää olla kohdeyleisö. Opettaa just semmoista, että sitä semmoista kulunutta kapitalistista lausetta, että maailman, siis että intohimo on siellä, missä, tai niinku kutsumus on siellä, missä intohimo kohtaa maailman tarpeet, niin ei sen mene mitenkään noin. Kun eihän, esimerkiksi mitä on vaikka Van Gogh, joka oli maalari, niin eihän sen intohimo, siis maailman tarpeet, sillä oli tosi kova intohimo, mutta ketään ei kiinnostanut sen taulut. Paitsi sitten, kun se kuoli, niin vähän tyhmää sanoa sitten, että intohimo on siellä, missä, tai kutsumus on siellä, missä intohimo kohtaa maailman tarpeet. Niin eihän nyt, jos katsoo suurimman osia niin kuin maailman, ei pelkästään taiteellisia neroja tai muita. Ei niitä niin kuin maailmaa ei kiinnostanut pätkän vertaan niiden jutut. Nyt on hauskaa, että ylikuluttajalle opetetaan sitten jotain tuommoista. Niin kuin, että ole rahaa varten olemassa. Tai sun pitää niin kuin, tavallaan, vaikka se raha itse asiassa pitää tätä systeemiä koossa. Hauskaa, kun salaliitotyyppi ylikuluttajatkin kritisoivat tätä järjestelmää. Sitten niin kuin, itse tekee kauhean määrä, että ne tekisi niin kuin rahaa, niin kuin kauhean vaivan näkee siinä. Vaikka kun se rahan vetää pois sieltä tai ottaa sen siltä eliitiltä, niin silloin se koko systeemi romahtaa. Mutta kun ne elää ylikuluttajuuden ohjelmassa, ne ei pysty niin kuin kyseenalaistamaan sitä siinä. Sitten vielä tätä taiteesta, en muista sanoinko äsken, mutta jos niin kuin ne kappaleet syntyy itsestään, ne saattaa olla vähän outoja, mutta esimerkiksi sitten mulla käy usein niin, että jos syntyy itsestään, niin, mä, niin niissä kappaleissa on montaa eri aikaa mun elämältä. Kokemuksia, mitä mä oon kokenut tai mitä mä en ole vielä kokenut. Ja saattaa usein käydä niin, että mä tavallaan sitten myöhemmin saan tietää, että mitä se kappale tarkoitti. Mä en aina tiedä, mitä se tarkoittaa. Joskus niitä saattaa tulla ihan omia sanoja, mitkä ei tarkoita mitään. Eikä ne ole mitään kieltä, mutta sitten kun ne laittaa siihen kappaleeseen, niin ne sopii siihen. Ja ne herättää jonkun tunteen, ainakin minussa itsessäni, mutta on joskus kuullut, että ne herättää jossain muissakin. Mutta aika harvemmin, koska moni epäsuostuu. Mutta ei se mua nyt haittaa. Tai kyllä se haittaisi tosi paljon vielä joskus vuosia sitten, mutta ei se nyt enää haittaa, koska mä oon tottunut siihen. Että mä en ole, niin kuin, että mun
että mä en osaa laulaa tai soittaa. Ja mä en oikeasti osaa soittaa. Sekin on siinä, että mä en osaa soittaa silleen, kuten ylikuluttajien ohjelmointi opettaa soittaa kitaraa. Mulla ei tavallaan mitään hajua, miten kitaraa oikeasti soitetaan. Mä oon alkanut soittaa sitä ja ottaa ääniä siitä. Ja nyt mun soittotyyli on muuttunut radikaalisti niin kuin viime vuosina. Ja nyt se on alkanut taas muuttua tänä vuonna niin kuin jonkin ihmeessä semmoiseen tapaan, millä mä soitin ihan niin kuin teininä. En tiedä miksi, mutta jotenkin mä haluan alkaa soittaa sen tyylisiä sointuja ja semmoisia niin kuin rämpytystä. Siksi niin kuin tosi moni näkee mun soittavan, niin, ja mä oon kuullutkin tästä, niin kuin kaverit on kertonut, että se sanoo silleen, niin kuin, että suuri osa miettii, että mä oon ihan sairaan huono, niin kuin, että niin huono, että ei voi niin kuin sanoilla, että jos niin kuin huonoakin huonompi soittaja. Mä tiedän sen totta kai itsekin, mutta monille se niin kuin on tavallaan se juttu, että joku suorittaa jotain soittoa. Mulle taas soittaminen ei koskaan olisi kiinnostanut, vaan kappaletten luominen. Ja se tavallaan kuvaa mulle ylikuluttajoita sitten tosi hyvin, että joku tavallaan soittaa. Joku soittaa kovereita juuri sitten, kun ne alkuperäisetkin menee. Et se yrittää niinku apinoida niitä alkuperäisiä laulajia ja alkuperäisiä soittajia. Ja sitten niinku, se on mun mielestä itse vähän niinku apinointia. Tai sitten joku ylikuluttaja, joka on erittäin kova kitaristi, niinku, oikein treenannut kaikkia. Sitten hän soittaa vaikka soittovideoita, jotka menee, jos hän soittaa aivan identiteettisesti se alkuperäisen soola, niin mun mielestä juuri ylikuluttajuuden opettaa tuommoista musiikkia meille. Että sä suoritat jonkun asian, ihan niin kuin sä menet kokeeseen koulussa. Mä sain 10, niin samalla se oppilas soitin ton toisen tekemään biisin ihan täydellisesti samalla kuin alkuperäinen. Niin kuin 10-arvoisesti. Sitten niin kuin tässä ajassa netti ihan tommosia soittovideoita täynnä. Ja sitten toiset ylikuluttajat tykkää niistä. Vaikka se tyyppi niinku apinoi se alkuperäisen. Ihan sama kuin ennen vanhaa niinku apina olisi ollut metsässä ja tehnyt tälleen Sitten toinen apina olisi mennyt siihen viereen. Sitten kaikki olisi hurrannut sille, että pikkusen hyvin matkitte. Tää matki te niinku kuulostitte ihan samalta. Mikä siinä se pointti on? Eihän siinä luoda mitään. Sitten mä taas arvostan sitä, että esimerkiksi kun aiemmin mainitsin vaikka Vain elämää ohjelman tässä, elen leikannut pois sitä kohtaa, niin esimerkiksi siinähän tekee yleensä tosi erilaisia. Aika harva yrittää tehdä samanlaisen kuin alkuperäinen. Niin siinä on tavallaan jotain hienoa kehitystä. Nykyään näkee tosi paljon niin kuin artistia. Tai joku Ryan Adams tai sitten The Tallest Man on Earth. Siis tämä ruotsalainen artisti. Niin sehän tekee tosi erikoisia coverita silleen, että niistä ei usein niin kuin edes huomaa, että ne on covereita, vaan saattaa kuunnella koko biisiä ja monta minuuttia sitten tajua, että tämä on coveri sitä kappaleesta. Ja mitä ne sitten tekee? No ne muuttaa ne kappaleet, kun ne olisi nyt omat kappaleet. Eli ne ottaa sen kappaleen ja tekee niistä oman version. Ne ei tee sitä ylikuluttajan versioon, ne ei apinoi sitä, vaan ne niin kuin luo sen kappaleen tavallaan. Ne kuvittelee sen kappaleen uudestaan, käyttää luovuutta ja siksi se kappale kuulostaa niin kuin. Ja se kappale saattaa muuttua tosi arvokkaammaksi, koska se muuttuu niin erilaisiksi. Ja jopa ne alkuperäiset artistit saattaa saada niinku uusia ideoita siitä, kun joku toinen luo niiden biisistä jonkun niinku semmoisen, mitä ne osannut itse ajatella. Niinku että niin saa tulla semmoinen fiilis, että mä en olisi ikinä voinut edes kuvitella tosta kappaleesta, saa tollasen niinku, tai että se voi muuntua tommoseksi. Niin taas ylikuluttajuus opettaa sitä, just mitä musiikin tunnillakin, että lauletaan yhdellä tavalla, on vain yksi oikea tapa. Tai sitten tehdään covereita, niin otetaan kitar tai rummut ja matkitaan se, apinoidaan se alkuperäinen. Ja niin kuin näytetään muille, että mä oon näin hyvä, mä osaan soittaa näin hyvin. Eikä niin kuin luoda mitään omaa. Ja sitten lauletaan joku coveri, niin lauletaan ihan niin kuin alkuperäinen se. Niin se on mun mielestä ylikuluttajuutta. Se on niin kuin monokulttuuria. Se ei ole mitään, se on vaan apinointia ja matkimista. Se ei ole millään tavalla, että sä lisäisit monimuotoista tai toisit mitään itsestä siihen. Sä vaan niin kuin suoritat jonkun, samoin kuin sä menet koulussa tekemään matikan laskun tai niin kuin teet, niin sä suoritat sen tai menet kokeeseen ja sä suoritat jonkun äkkiä. Ja meidät on vaan opetettu, että nyt me pitää olla ylpeitä, kun me ollaan näin hyviä tekemään samoja asioita samalla tavalla. Ja juuri siksi meistä tulee samankaltaisia robottimaisia hahmoja, jotka sitten tuntee tyhjyyttä enemmän masentuja. Sitten suuri osa sairastuu jollain tavalla.
Kaikki voi katsoa tilastoja, kuinka paljon on terveysongelmia, siis mielenterveys- ja kehollisia ongelmia. Ja ihmiset niin kuin, tuntee tyhjyyttä. Uskomaton määrä tölkkejä nimittäin. Tässä on muuten pieni koira, jos näkee tossa. Tässä mun repus. Tosiaan uskomaton määrä tölkkejä ja uskomaton määrä roskaa. Tässä paikalliset niin kuin ihmiset, täällä on kaikkea grillikamaa ja tää on ihan täynnä niin kuin, roskaa. Mutta onneksi myös tölkkejä tosi paljon. Kattokaa, eka kertaa elämässä Bildeman lähdevesipullo, kattokaa. Ja sä tosi tosi hyvällä liikkeellä, paljon paremmin kuin minä. Siis Bildeman lähdevettä. Hauskaa, niin kun katsoin just yhden salaliittotyypin videota. Siis yksi tunnettu suomalainen salaliittotyyppi, jolla on erittäin suosittu kanava niin YouTubessa, niin silloin oli semmoinen ravintovideo, että se oli kaupassa ostamassa kaikkia kunnon ruokaa taas niin kuin omalle laumalle. Se oli tosi hauskaa nimittäin, kun se suositteli oikeasti muovikanisterissa olevaa lähdevettä. Se sanoi, niin kuin, että mä juon vaan lähdevettä. Niin mä sanoin, että mä en ikinä suosittele sitä lähdevettä, mikä on kaupoissa muovipulloissa. Ei kannata ostaa sitä. Ellet halua muovia sun aivoihin, sydämeen, kiveksiin, ei sun kehoon. Ja halua sairastua johonkin parantumattoman sairauteen. Tai olla niin kuin henkisesti, mielenterveydellisesti sairas. Niin ei kannata ostaa niitä lähdevesimuovipulloja ollenkaan. Että se lähdevesi ei ole siellä pullossa enää samaa kuin se, että sä hakisit sen lähteeltä. Joten kannattaa kyseenalaista aina YouTuben salaliittotyyppiä ylikuluttajia. Varsinkin, jos ne elää ylikuluttajuuden ohjelmaan. Tässä on vasta osa. Siis sitä hyvät rahat tietysti. Tää on tosiaan ihan sotkettu. Kattokaa tätä kaikkea. Mä vaan näytän teille. Tää on täynnä roskaa. Kaikki tämä on. Ihan tämmöstä niinku grillijuttuja, kaikkia hipsipusseja. Kaikki heitelty vaan. Tässä on roskiskin, mutta koko ajan tässä roskis on itse asiassa täynnä. Mutta tässä on hauskaa, kun tässä on niinku yksi tyhjä muovipussi. Yksi tyhjä muovipussi. Ne tyypit olisi voinut kerätä ne roskat siihen ja kantaa ne tonne parin kilosan päähän roskikseen. Tai semmoiseen niinku täyteen roskikseen. Tai viedä kotiin ihan täältä. Ei ne jättäneet tänne. Levittää kaikki. Ja tätä just on ylikuluttajuus myös. Että, niin kuin, että ollaan täysin vieraantuneita niin kuin itsessä. Vaikka tavallaan tämä, että sä heität ne roskat tänne, niin se on ihan sama kuin sä menisit johonkin, niin kuin, menisit vaikka niin kuin kaverin vessanpöntölle, ottaisit sitä vessanpöntöstä paskaa ja levittäisit sitä itteesi. Niin kuin iholla ja söisit sitä. Niin kuin, tai no sekä ei ole niin paha, vaan että sä ootte, menisit johonkin, niin kuin levittäisit itteesi jotain myrkkyä. Tosin kaikki ylikuluttajan tekee sitä. Koska ne juuri ostaa noita asioita, mistä mä kerroin tuossa. Esimerkiksi jotain lähdevettä muovipullossa. Eli ylikuluttajien ohjelmointi on niin, niin kuin laaja ja monimutkainen asia, että kyllähän toi tavallaan piristää yhä kertaa, niin kun löytää tosi paljon tölkkejä. Niin kun tulee hyvät rahat. Ai. Niin. Sitten vielä ylikuluttajan ohjelmoista, niin kuin osa ylikuluttajista luulee, että ylikuluttajus on sitä vaan, että roskaa tai elää, niin kuluttaa koko ajan, että on pakko ostaa jotain. Vaikka se on, niin kuin, onhan se sitäkin, että siis sehän on myös sitä. Ja sitä, että ylikuluttaja yrittää hoitaa sisäistä köyhyyttä ja haavansa sillä, että hän ostaa jotain, mitä hän ei tarvitse. Koska hänet opetettiin, että sä menet orjan roolia ja sitten sä niin kuin lohdutat haavaas ja sitä pahaa tyhjyyttä sillä, että sä ostat jotain. Tai jollain tavoitteella. Sitten kumminkin, jos sä ylikuluttaja ostaa tavoitetta, niin kun jos sulla on vaikka ne normaalit niin tavoitteet, niin kuin omaa kotitalo tai
avioliitto tai lapset. Ja hän niinku tekee kaikkea, että saa saavuttaa ne. Ja sitten suuri osa huomaa, että on ihan vitun tyhjä olla. Niin kuin tavallaan siltikään ei tajua vielä, että kaikki johtuu ylikulttuurien ohjelmoinnista. Koska suuri osa sitten ei niin kuin tapaa ketään oikeaa, koska aika alkaa loppua ja äkkiä pakko löytää joku, että, niin kuin, että vaan on joku, koska muillakin on. Ja sitten tehtävä lapsi tai joku muu tai niin kuin oltava silleen kuin pitääkin. Tai sitten se, että tosi moni, se on suuri, kun niin moni määrittää elämänsä sen mukaan, että ne ei pysty tavallaan elämään tässä hetkessä siksi, koska niillä on vaikka jotain tiettyä työtä. Että ne kokee, että elämä menee turhaan, koska ne ei voi, ne kokee, että niiden elämä menee hukkaan, jos ei ne pysty olemaan rahaa varten olemassa. Eli jos ei niillä vaikka, jos ei ne ole saanut töitä tai jotain, niin ne kokee, vaikka silloin niillä on just se tärkein, eli se aika. Jos ei sulla ole töitä, niin sun pitäisi nauttia niin, kuin niin paljon elämästä, kun sä pystyt sillä hetkellä. Mutta kun ylikuluttaja ohjelmoitti, että sun pitää murehtia ja miettiä ja olla semmoisella asenteella, että sun elämä ei tapahdu nyt, koska sulla ei ole jotain työtä tai sulla ei ole jotain taloa tai sulla ei ole just sitä, mitä, mikä sut ohjelmoiti niin kuin ajattelemaan, että sulla pitäisi olla. Niin tavallaan, vaikka oikeasti se vapaus, niin kuin, mikä sulla just siinä on, jos et sä saanut töitä, niin sun pitäisi just nauttia sitä yli kaiken. Mutta sitten se on hauskaa, että ylikuluttaja yrittää sitä yli kaiken nauttia sitä silloin, kun se saa lomaa. Niin sitten se ostaa jonkun ja menee onkin, ostaa jonkun ylikulutus, ehkä ylikulutusmatkapaketti, joka on hänelle suunnattu. Ja oho, löytyi tölkki. Ai, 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 ai. Taas kokista. Siis mä en tiedä, että ainoastaan ylikuluttajat jo kokista. Mä en koskaan niinku, vaikka tääkin on Coca-Cola Zero. Eli ei sokeria, mutta silti nämä on niin kuin tosi huonoja. Ja mä en tiedä, niin kuin, että mä en koskaan tavannut ketään niin kuin, semmoista, joka olisi purkanut ylikuluttajuuden ohjelmoinnin ja olisi kokista. Vaan aina ylikuluttaja ostaa kokista. Joten toikin on mielenkiintoista. Niin tavallaan ylikuluttaja, jos elää sitä ylikuluttajuuden ohjelmointia, niin silloin hän ei tavallaan pysty arvostaa, hän ei pysty käsittämään aikaa sellaisena kuin aika on. Vaan hän näkee ajan semmoisena, että niin kuin koulussa opetetaan. Että sä käyt maanantaista perjantaihin koulussa ja sitten viikonloppu on vapaata. Että se ei pysty, silloin ylikuluttaja ei pysty näkemään aikaa, että, niin kuin, että se pystyy näkemään menneen ja tulevan. Se ei pysty näkemään, että aika voi olla jotain, että se niin kuin ihan ääretöntä. Että voi olla ajan sivut tai alan ajan yläpuolella, ajan alapuolella. Se pystyy näkemään vaan ajan semmoisena, että mennyt tuleva. Sitten ja että sä oot koko ajan suorittavassa moodissa, niin kuin robotti. Niin kuin, tavallaan mä uskon, että keinoäly, tai no, mä uskon, että keinoälykin pystyy näkemään laajemmin ajan, kuin ylikuluttaja pystyy näkemään. Koska ylikuluttaja luotiin tietty aikakäsitys. Sitä taottiin sen päähän monta, niin kuin lapsessa asti koko ajan uudestaan ja uudestaan. Sen vanhemmat opetti sille sitä ja sitten siis ylikuluttajavanhemmat. Eihän niinku, jos vanhempi on purkanut ylikuluttajan ohjelmoa, niin eihän se opeta samoja asioita lapselleen kuin ylikuluttajavanhempi opettaa. Et siinä on tosi iso ero. Jokainen pystyy varmaan kuvittelemaan sen ainakin, siis vaikka olisikin ylikuluttaja. Niin se on tosi yleistä ylikuluttajan keskuudessa, että tavallaan, jos ylikuluttaja vaikka menettää työnsä, tai niin kuin viime vuosinakin on taas, tai niin kuin tänäkin vuonna on tosi moni varmaan menettänyt, niin moni on joutunut olemaan niin kuin elämään köyhyydessä enemmän, niin ylikuluttaja tavallaan niin kuin ei osaa niin kuin nähdä sitä vapaata niin kuin aikaa lahjana sille itselleen. Tai että ehkä tämä on hyvä juttu, vaan hän ylikuluttaja käyttää sen siihen murehtamiseen, että hän ei nyt saa niin kuin, että ei saa töitä, että elämä menee pilalle ja hukkaan. On ihan lukuisia, niin kuin tapa, niin kuin, jokainen voi nähdä ympärillään sellaisia ihmisiä, jotka toimii niin koko ajan. Ja mä en todellakaan mollaan niitä. Ja mä oon itsekin toiminut tolleen. Mä vaan kerron, niin kuin, yritän tuoda esiin ylikuluttajien ohjelmointia, joka siis, jota ei siis välttämättä, niin kuin, ehkä, niin kuin, enkä mä, joka ei ole niin kuin mikään totuus, mitä mä kerron tässä, jota välttämättä ei ole niin kuin edes olemassa. Mutta haluan vaan niin kertoa omaa kokemusta, millaisessa ohjelmoinnissa mä oon elänyt ison osa elämästä, niin ennen kuin jotenkin on pystynyt luomaan
Ja totta kai mä oon koko ajan ihminen muuttuu. En mä ole vielä, mä en ole todellakaan mikään valaistunut tai niin kuin osa varmaan huomannutkin, että mä en ole millään tavalla valaistunut. Mutta mä vaan kerron, miten mä oon kokenut asioita, mitkä on auttanut mua. Koska mulla on ollut henkisesti aika vaikeaa ja fyysisesti. Siis että mä oon ollut kokonaisvaltaisesti niin sairas, että jos mä olisin jatkanut sillä tiellä, niin kuin sillä tiellä, että mä oon ulkoistanut terveyden, niin kuten ylikuluttaja tekee aina. Että mä jatkan sen terveyden ulkoistamista niillä opeilla, mitkä meille opetetaan ylikuluttajuudessa. Että aina joku muu tietää paremmin sun terveyden. Et sinä. Että joku lääkäri sanoo, mikä sulla on ja mikä sun tuomio on. Niin kuin että nyt sulla on tämä parantumaton ja tämä parantumaton. Niin jos niin kuin, mä olisin jatkanut sillä ylikuluttajien ohjelmoinnilla, niin mä olisin ihan eri ihminen. Mä epäilen, että mä olisin kuollut jo, koska mä olin myös tosi masentunut ja ahdistunut. Ja niin kuin vuosia sairas eläkkeelle ja söin rauhoittavia päivittäjä, mielialalääkkeitä, kaikkea solusalpaajia ja kortisonia, kaikkea semmoista, niin kuin, mitä mä en olisi tarvinnut ollenkaan. Mutta kun mulle sanottiin, että sä nyt oot parantumaton, joka on huviittavaa, niin kuin tai tuntuu nyt, mutta ja ne on tärkeitä asioita sen kannalta, että mä oon oppinut. Ilman noita kokemuksia, jos en mä olisi niin kuin sairastunut, niin mä olisin luultavasti ihan tavallinen yli, tai niin kuin semmoinen tavallinen, no mähän on tavallinen ihmispoloinen, niin kuin edelleen, että mä en ole mitenkään millään tavalla erikoinen. Ihan niin kuin kaikki muutkin, mutta kumminkin oivallisin sen ohjelmoinnin ja kaikki alkoi muuttua, ja ne muuttuu koko ajan. Mä en tule ikinä olemaan luultavasti mitenkään erikoisen, niin kuin mikään valaistunut. Niin kuin, joka on tavallaan erilaista ylikuluttajalla on meidän semmoinen juttu. Vaan ihminen voi tulla tietoiseksi tavallaan itsestään oikeasti, kuka hän on. Ja sitten alkaa luomaan niitä asioita ja vaikuttaa sille. Tavallaan sitä kautta. Niin kuin, tekemällä vaan jotain. Vaikka esimerkiksi tämä, mitä mä puhun tässä videolla, niin on täysin turhaa. Ei tää tule ketään niin kuin auttamaan mihinkään. Vaan se itse oivallus. Tää ei tule millään tavalla tuomaan kellekään semmoista, että entäs jos onkin noin. Vaan se ihmisen täytyy itse elää se jotenkin. Vaikka mä sanoisin sulle, että syöt tätä tämän verran ja syöt tätä 500 grammaa tätä tämän verran. Niin se ei tule auttamaan sua mitenkään, vaan sun täytyy itse löytää ne. Sitten kun sä löydät se itse sen viisauden, niin se tavallaan tapahtuu se kaikki. Nyt mä sanoin viisaus, koska äly on ylikuluttajuuden ohjelmoinnin asia. Ei, esimerkiksi luonto ei ole älykästä, vaan se on viisasta. Ja äly on sitä, että sä oot ulko-opetellut jotain asiaa. Ja sä oot semmonen niinku... Ja luulet tietäväs kaikesta kaiken tavallaan. Että sä luulet olevas ylivertainen. Että sä et ole rupsahtanut ollenkaan. Sä luulet olevas semmonen niinku ylikuluttaja. Eli sä oot... Sä todellat sitä ohjelmointia, mikä sun ohjelmoiti, että sä ajattelet, että sä oot hyvä tässä ja hyvä tässä ja hyvä tässä. Että sä oot, jes mä oon niin tosi hyvä tässä. Et se on tavallaan älyä ja viisaus on tavallaan sitä, mikä ei niin oikeastaan näy. Esimerkiksi meillä opetetaan kirjoittaa kappaleisiin älykkäitä lyrikoita. Niin kuin, ja sanomaan asioita, vaikka ne tulisi suoraan sielusta, kunhan ne vaan... koskettaisi jotain ylikuluttajalaumaa. Siksi meidän taide on muuttunut älykkääksi, vaikka se tulisi olla viisasta. Mutta suuri osa taiteesta on älykästä, koska se on vaan suunnattu jollekin ylikuluttajalaumalle tuotteeksi. Ja siitä on niin kuin poistettu niitä aitoja elementtejä, että esimerkiksi virheitä. Että laulaja ei saa laulaa enää nuotin vierestä tai mokia ei saa tapahtua. Vaan se yritetään kaikki virheet poistaa. Eli tulee filtteröityä musiikkia. Niin kuin sama kuin meidän valokuvatkin, niin harva niin kuin haluaa näyttää itsensä näin ränsistyneellä. Siis esimerkiksi kun mä näytän tässä videolla, siis kun tuo mun naamaa, niin se on ränsistynyt, niin harva haluaa näyttää että näin ränsistynyttä kuvaa niin kuin itsestään videolla. Tai niin kuin edes niin kuin profiilikuvaksi tai vastaavaksi. Vaan se pitää jollain tavalla muokata, että siihen tulee nuorentava filtteri tai jotain muuta. Tai pistää meikit tai jotain vastaavaa. Niin se tavallaan se sama on tullut, samalla kun filterit kehittyy näihin älypuhelimiin ja varas katkaisen video. Niin samalla kun nämä filterit kehittyy näihin älypuhelimiin ja vastaaviin, niin samaa tapaa myös musiikki alkaa muuttua entistä muokatummaksi. Nyt se on silleen, että
niin kuin, se on yleistä, että jos vaikka flop, niin kuin esimerkiksi tubettaja Nelly Orel teki kappaleen, niin häntä, hänen ääntä ei muokattu mitenkään. Hänen ääntä muokattiin ihan silleen tavallisesti, kun kaikkien artistien, niin kuin vaikka Pariisin kevään haaveet, haaveet kappaleessa, niin se tuli nyt ekana mieleen, koska mä kuuntelin sen, niin pari päivää sitten, niin se kappale on ihan yhtä paljon muokattu sen laulajan ääntä kuin Nelly Orellilla. Mut kun Nelly Orel tuli kuuluiseksi sillä, että se puhuu vaan videolla, niinku YouTube-videolla ja tubetti, niin sitten se vanit alkoikin sanomaan sitä kappaleista kommenttiosioissa, että ei kuulosta yhtään sun äänöltäs. No eikä se kuulostakaan, mut ei se kuulosta niillä muillakaan artisteilla. Kaikki uskottavammat rockibänditkin tässä ajassa, niin niillä se ääni vaan niinku tunnetetaan. Jopa monet tekee niitä soittovideoita, mutta live-videoita YouTubeen siten, että ne niinku korjaa se ääne. Niinku, se on uskomatonta, niinku, että tai no ei siinä mitään pahaa silleen, että se on hieno efekti tai se on niinku taidekikka, ei siinä niinku mitäänkään pahaa ole. Tai sitten jos kuvia, kuviahan aina muokattu niitä valoituksia ja muita, ei niissä mitään pahaa ole, mutta tuli vaan mieleen, että se kulttuuri menee niinku semmoiseen. Se, en mä nyt sitä niinku mitenkään, se voi luoda silti tosi hyviä tunnelmia, että se ei ole se juttu tavallaan, mutta kun ihmiset niinku tavallaan odottaa joltain jotain, tai ylikuluttajat odottaa aina jotain tiettyä tietyltä artistilta, ja siksi kulttuuri on mennyt siihen, että se tietty artisti sen luo, ja se lähtee miellyttämään sitä omaa laumaansa. Se tekee niitä samoja, niinku, että se ei niinku tee välttämättä se artisti, mitä se oikeasti haluaisi tehdä, vaan se tekee sitä vaan. Koska meidät luotiin olemaan suosittuja, meitä ei luotu olemaan epäsuosittuja tai sellaisia, että joku vasta vaikka sun kuoleman jälkeen tykkää sun taiteesta, kuten ennen meni. Että suurien taiteilijoiden monien ura oli täysin, niin kuin, että ne oli ihan jotain köyhiä outsidereita, semmoisia syrjä, tai niin kuin semmoisia ulkopuolisia, joille vaan naurettiin, mutta sitten joku jossain muussa ajassa keksikin, että hei, tää on kova juttu. Ja toikin on hauskaa, koska joku sitten jossain, joku uusi ylikuluttaja keksi jossain ajassa, että hei, nyt tää onkin kova. Nyt se saa arvostusta, joka on kuollut jo aikoja sitten. Ja se on hauska, että se suosio luo se, tai joku näyttökerrot luo sen arvostuksen. Niin kuin ja, tai se, että joku kommentoi ihanasti ja, tai antaa tykkäyksiä paljon. Eikä niin kuin mikään niin kuin semmoinen. Niin. Mä en saisi sanoa, mutta niin kuin, että mikään muu asia ei luo sitä. Nyt mä unohdin koko ajatuksen katkeamisen. Sanoinko mulla ajatuksen katkeamisen? Siis unohdin koko asian. Ei muuten mitään hajua, miten mä niin kuin aloin puhumaan näin, tälleen näistä asioista. Niin kuin, tai niin kuin, että en suunnitellut, tai mä en koskaan suunnittele näitä niin hauskaa, että mä puhun jostain kappaleiden. Tainoista. Mutta mun mielestä ylikuluttajuuden ohjelmointi on tosi hyvä aihe ihan pelkästään vlogillekin. Koska se ei ole suunnattu kellekään, koska yleensä YouTubea katsoo ainoastaan ylikuluttajat. Tai mä oon ainakaan hirveästi kuullut, että YouTubea katsoisi kovin moni niin kuin ei-ylikuluttaja. Tai varmaan nykyään katsoakin, mutta kylläpä asia, niin kuin varsinkin jos puhuu suomeksi, niin, ylikuluttajat näitä pääasiassa katsoo. Ja siksi tavallaan se on hauska, että sitten ylikuluttaja, jos tunnistaa itsensä ylikuluttajaksi, niin se tulee tavallaan vastareaktio. Ja se ei halua missään nimessä katsoa tätä videoa. Ja se on jotenkin vaan hauskaa. Niin kuin, että ja vaikka se ei nyt ole suurimmasta osasta ylikuluttajista hauskaa, niin se on siksikin musta hauskaa tavallaan, että jos miettii tavallaan, että jos nämä vlogit onkin säilynyt onkin 100 vuoden päästä, 100 vuoden päähän, niin silloin on ihan selvää, että suuri osa ihmisistä on jo purkanut ylikuluttajuuden ohjelmoinnin tavallaan ja elää niin kuin aivan erilaista elämää, niin ne voi tavallaan ymmärtää näitä videoita aivan erilainen. Niistä voi olla tavallaan tosi hauskoja nämä, niin kuin, että niin kuin, mitä mä puhun, koska ne voi tavallaan savaistua siihen, koska ne saattaa itse niin kuin elää, niin kuin ne itse elää ylikuluttajuuden tai on purkanut se ylikuluttajuuden ohjelmoinnin. Ja tää on tavallaan niin kuin
niille semmoinen, että oho, toi tyyppi puhuu näistä asioista tollain 100 vuotta sitten. Tai ei nyt tolleen ajattele varmaan, vaan ne saattaa kokea sen niin kuin erilaisiksi, koska jos ne katsoo vaikka muita tämän ajan niin kuin ylikuluttajien tekemiä tubettajia, koska tai ylikuluttajien tekeviä tube-videoita tai jotain vlogia, koska eihän tota yleensähän vaan ylikuluttajat tekee näitä. Tai mä en ole hirveästi nähnyt tota, että niin kuin ei ylikuluttajat tekisi näitä, mutta kyllä niitäkin varmaan on, mutta mä en ole nähnyt niitä kauheasti. Tosiaan kirjoitin yhden päivityksen kommentteihin lavatansseista. Siis että, no en mä nyt ole puhumaan mistään lavatansseista. Toi tuli mieleen vaan, koska alkoi saamaan päässä äsken Top Loader-bändin toi Dancing in the Moonlight. Se on käsittääkseni coveri. En ole kyllä varma, mutta mä epäilen, että se on joku 70-luvun kappaleen coveri. Top Loader teki sitä joskus varmaan 2000-luvun alussa coveria. Se oli iso hitti tuolla Britanniassa silloin, kun mä asuin siellä. Ensin aluksi laulaa sitä, mutta en ole todellakaan laulaa tässä. Varsinkin kun pitäisi tunnettaa sitten sen ääni. No ei voi. Hauska, kun pysähyi kuselle. Osa varmaan kuulee. Näkyy vähän pisamia näissä kyllä. Siis kun mä puhuin yhdellä videolla pisamista, niin tässä valossa näkyy vähän mun pisami. Harmittaa muuten kuin viime vlogissa sanoin sen tuossa on kova jätkä syömään. Niin mä en osannut oikein kertoa sitä kunnolla. Ja mä kerroin siinä videolla silloin myös tuossa on kova jätkä panemaan jutun, mutta kun se oli pakko leikata sen, mä en vaan pystynyt eläytymään siinä hetkessä. Mutta se on oikeasti niin kuin hyvä juttu. Ja jätinhän mä sen yhden pätkän siihen kuitenkin. Siis vaikka se oli ihan niin kuin tosi epäonnistunut. Mutta mä ilmoitin siinä videossa, että se on epäonnistunut. Mä en tajua, miten tää voi olla niin hauskaa musta. Tää siis on vaan semmonen vitsi, joka mua naurattaa aina uudestaan. Hauskaa, kun mä en tiedä, jätäks mä tohon vlogiin, mutta mä kuvasin äsken taas sitä niinku yläviistojuttua. Siis sitä, että pistä sen kameran tuohon yläviistoon. Tuolle, niin sitten kun mä naureskelin itsekseni ja kuvasin sitä, niin mä en huomannut ollenkaan, että siihen tuli aamukävelijä koiran kanssa. Siihen niin kuin, tuli toisesta suunnasta ja se niin kuin näki sen ja se nauroi itsekseen, kun mä niin kuin puhun itsekseni ja kuvaan ylävistoa ja nauran. Niin kuin, että se vaan jotenkin on musta hauskaa. Eikä toi ole sitten mitään mollausta ketään kohtaan, mutta kun nettihän niin kuin aina tavallaan opastaa, että selfie pitäisi ottaa yläviistosta. Siis että ota yläviistosta, niin näytät kunnolliselta. Tai kuvaa yläviistosta, niin sä näytät niin kuin hyvältä. Sä et näytä koskaan ränsistyneeltä tai ruprahtuneeltä, vaan hyvältä. Ja näytät paremmalta tavallaan kuin oikeastaan oot. Vaikka et käyttäisikään filteriä. Niin mä en tiedä, miksi toi on niin hauskaa, että jos mä pistän sen kameran silleen ja tavallaan sitten kävelee kuvaan, niin jotenkin mua alkaa niin kuin se naurattaa mua tosi paljon. Enkä tiedä, eikä siinä mitään hauskaa tavallaan ole, mutta kun mä katsoin itteeni sieltä ja niin kuin näen sen kuvan samaan aikaan, se jotenkin vaan naurattaa. Niin kuin, enkä mä tiedä miksi. Toi on just tuommoista, että, niin kuin, että eikä mun tarvitsekaan tiedä. Miksi mun tarvitsisi tietää, että miksi mua naurattaa joku asia. Ja nyt muuten mä oon aika pitkään täällä metsässä. Mä veikkaan, että mä oon kuvannut tosi paljon
kuvannut tosi paljon tota nyt videoa, koska kello on melkein 6:30. Eli mä oon ollut täällä niinku oikeastaan yli 1.5 tuntia. Tai 1.5 tuntia, koska mä taisin kumminkin... Ei kun mä olin tuolla lintutornilla viiden maissa. Mä en oikeastaan... Taisin lähteä 4:50 kotoa. Jos kello on nyt 6:30, niin silloinhan mä oon ollut 1.5 tuntia. Mä kuvasin lähes koko ajan kumminkin. Epäilisin ainakin. Mutta tota... Mä lähden nyt tästä... Pistän puhelimen reppuun ja lähden tonne kotiin tästä. Ai, juo aamukahvia. Itse asiassa lähden salille. Mut tulee itse asiassa kiire, mutta lähtee 7 salille. Elikkä mun tulee aika kiire, elikkä mä lähden nyt menemään. Mutta voisin sanoa, että oikein hyvää päivää sulle. Ja moikka. Baby, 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 baby